Eli siellä VPL:ssä jokaisessa tehtävässä nytten on ohjelmointitehtävässä se tarkistin, ja se automaattisesti antaa teille palautetta. Menneekö tehtävä oikein vai ei. Jos se menee oikein, niin fine. Mutta jos pitää niin kuin pähkäillä, että mikähän tässä on ongelmana, niin voi auttaa tietää, että siinä tarkistimella on muutamia erilaisia moodeja. Eli mitä se siellä niin kuin tarkistaessa kattelee. Mitä ne on ja mistä te niitä löydätte ja miten se vaikuttaa siihen, mitä ohjelmassa voi katsoa, niin käydä ne tässä ne vaihtoehdot läpi. Meillä on 5 eri moodia siinä. 4 näistä ensimmäistä, eli löytyykö sieltä se haluttu teksti, tai löytyykö sieltä just silleen se haluttu teksti, kun pitää olla eikä mitään muuta, tai sitten numeroita kahtova, tällainen kaavamainen regular expression tyyppinen juttu. Nämä 2 viimeistä voi sitten olla vähän oudomman näköisiä siellä, niin katsotaan miltä ne näyttää. Tai sitten ihan erillinen tuommoinen tarkistuskripti, mikä siellä voi tuottaa tuloksia. Ja tosiaan nämä 4 ensimmäistä näkyy siellä expected outputin kohdalla niin kuin tulkeissa, että mitä moodia se käyttää. Erillinen skripti näkyy vaan siltä, että se näyttää täysin erilaiselta kuin muut siihen asti olleet. Ja katsoen nämä tekstimoodit, niin jos meillä on tämmöisiä testejä, tältä muuten jos ette ole nähnyt missään vaiheessa, niin näyttää nuo, miten mä teen nuo testit, eli siellä on keissin nimi, kuinka paljon tippuu arvosanasta tai pisteistä, jos tämä testi menee väärin, millä syötteellä sitä annetaan ja mitä outputtia siellä odotetaan, ja sitten seuraavat testit. Nytten, jos meillä on tämmöinen testi, jossa input on 12321 ja sitten output, että luku 1231 on palindromi, ja sitä täällä haetaan, niin meillä on tämä expected output nytten tässä. Tämä on se osa, minkä te näette sieltä oikealta palstalta aina, kun painatte testausnappia. Niin tuo text on tämä perus niin kuin moodi, eli silloin tämä kahtoo, että siellä pitäisi näkyä tuommoinen teksti jossakin kohtaa sitä ohjelman tuottamaa niin kuin outputtia. Tässä nyt näkyy tämä, että sieltä on anna 5-numeroinen kokonaisluku, luku 23 ei ole. Varmaankin, että ei ole palindromi jatkuisi tuo. Mutta vaikka tuo numero on oikein, niin se ei tässä tapauksessa ole oikea tulos, niin me halutaan sieltä nähdä tuo teksti jossakin vaiheessa, ja toki tämä ei ole nyt siksi semmoinen, että me saadaan tämä virheilmoitus näkyviin, mutta joka tapauksessa silloin tiedetään, että tuommoinen niin kuin merkki, no mikä tässä expected outputissa on, niin pitäisi sitten nähdä tuossa program output rivillä jossakin kohtaa. Siellä saa olla jotakin muutakin, mutta tuo pitää löytyä. Toinen tapa, mitä me katsotaan, löytyy ensimmäisenä varmaan tuosta Fahrenheit Celsius-tehtävästä teillä, on exact text. Eli tämä ottaa nyt sitten enemmän huomiota siitä, että se teksti, mikä siellä odotetaan, niin se on juuri siinä muodossa. Siellä on samat välilyönnit, siellä on samat sarkaimerkit, siellä on rivivaihot oikeasti niin kuin oikeassa päässä riviä. Esimerkiksi jos testeri odottaa, että se on alussa, niin sitten se on alussa eikä lopussa, vaikka se ihmissilmään saattaa näyttää samalta. Eikä siellä saa olla mitään muuta. Eli se pitää olla justiinsa näin. Ja tämä on vähän semmoinen hankalampi, että se pitää olla ihan justiinsa sellainen se teksti, niin siksi sitä on käytetty vain muutamassa tehtävässä nytten, että ei tarvi niin kuin tuskailla niin monesti justiinsa sen niin kuin
pilkun tarkan outputin kohdalla. Joo, tämä on, monet on kyselleet tässä, että miksi tämä ei mene sitten huomaa, että okei, no se toinen rivi saattaa olla yhden välilyönnin niin kuin liikaa täällä, tai tuo väli on tehty tabulaattorimerkillä, eikä sillä prosentti D siihen väliin pistetty, että kuinka monta pykälää se on. Nämä ei ole kivoja tehtäviä kenenkään kannalta, mutta välillä on hyvä tehdä sellaisiakin, koska meillä on tilanteita, jossa pitää osata tehdä niin kuin justiinsa tiettyyn kohtaan tai muotoon sopivaa outputtia, ei pelkästään kursseilla, vaan niin kuin ihan yleensäkin. Niin silleen meidän on hyvä varautua siihen, että joskus nämä on tarkempia vaan nämä vaatimukset sille asettelulle. Ja siksi toisekseen, jos se olisi vaan, että hei, kunhan siellä on tämän näköistä tekstiä, niin jossakin tehtävissä se olisi vain, että tulosta kaikki putkea, I don't care, niin semmoinenkin menisi läpi, vaikka selkeästi muuttaisi sitten niin kuin sitä luetun tulostuksen ymmärtämistä käyttäjän kannalta. No sitten numeromoodi. No, semmoinen huomautus vielä, että jos täällä on niin kuin tyhjiä rivejä täällä expected outputissa näissä tekstimoodeissa, niin ainakin tässä pelkkä tekstimuodossa, niin se tarkoittaa sitä, että sille riville voi tulostaa ihan minkä tahansa tekstin, kunhan sitten sen jälkeen se rivi, mikä täällä lukee, niin on oikeassa kohdassa, että siihen tulee niin monta riviä ennen. Eli se on vähän niin kuin jokerimerkkirivi, jos täällä expected outputissa on tyhjä. Se voi joskus auttaa. Numeromoodi. Meillä on sitten sellainen, että se katsoo siitä vastauksesta pelkät numerot. Eli jos täällä, niin kuin tuossa näkyy, että siellä testissä ei ole määritelty mitään muuta outputtiin kuin numeroita, niin silloin se katsoo tästä, että program output, täällä pitää näkyä nämä samat numerot samassa järjestyksessä. Mutta jos se on niin kuin eri luvut, tai jos se on aikaisemmin siellä niillä muilla riveillä, mitä siinä ei ole, niin kun esitetään muita lukuja, niin se on sitten silleen tarkempi, että se ei päästä sitä läpi. Vaikka jos tuossa program outputti, tämä on ollut semmoinen yleinen ongelma monelle, että anna ensimmäinen yksi piste, positiivinen kokonaisluku, ja sitten seuraavalla anna toinen kaksi piste, positiivinen kokonaisluku, niin ne kehotteissa olevat numerot, jos se on tarkistin numbers-moodissa, sekoittaa sen vastauksen, että vaikka se viimeinen tulos olisi oikein, niin kuin siellä tulostetaan muitakin numeroita, niin se tulee sitten ongelmalliseksi. Tässä nyt on vähän, että miltä se näyttäisi, että tuommoista on tehtävä annossa, tuommoinen printataan, ja tuolla ne näyttää, että ne on mennyt väärinpäin. Mutta sitten kun taas tehdään nuo tulostukset toisessa järjestyksessä, niin se testerikin tykkäsi siitä. Muuten niin kuin periaatteessa samanlainen kuin tuo tekstimoodi, mutta kiinnittää huomioon vain numeroihin ja ottaa koko niin kuin ohjelman tulostuksen numerot huomioon, mitä ei monesti tuo. No sitten nämä kaksi muuta vähän haastavampaa tulkita ehkä teille. Monelle on ollut regular expression kaava. Eli siellä on semmoinen niin kuin kaava, mikä on annettu tarkistimelle, mihin se teidän tulostuksen täytyisi matcha. Ja siellä voidaan niin kuin sanoa, että tässä pätkällä pitää olla niin kuin ensiksi näin ja näin, mutta merkkiä tai numeroa tai välilyöntiä tai näin, ja sitten pitää tulla tämmöinen teksti ja sitten taas tämmöinen. Ja se vertaa sitä tulostusta kaavan perusteella alusta alkaen kaavaosaa merkkimerkiltä ja etsii poikkeamia. Jos se löytää poikkeamia, testi ei mene läpi,
jos se mätsää siihen kaavaan, niin testi menee läpi. Ja se, miksi näitä siellä on, niin on parikin syytä. Esimerkiksi satunnaislukuja vaativat tehtävät, joihin me ei voida ennalta sanoa, että ei siellä pitää olla tällainen niin kuin, järjestysasioilla. Niin me vaan sanotaan, että joku tämmöinen kaava, ja sitten siellä voi ne järjestykset olla mitä tahansa, ja siihen vaan sopivasti numerokohta. Tai sitten ylipäätänsä se, että annetaan enemmän vapautta teidän ohjelmille niin kuin tehdä vaikka minkä muotoinen se lopputulostus on, tai käyttäjälle kehotteet. Jos me sanotaan vaan, että siinä on niin kuin oltavaa rivitekstiä, niin se saa olla minkälainen, mutta sen jälkeen pitäisi tulla se tulos tietyssä muodossa. Niin ei tarvi olla aina ihan niin tarkkana sen kanssa, että mitä se ohjelma tulostaa koko niin kuin ohjelman kohdalla, vaan ehkä siellä lopputuloksessa. Jos te luette niitä regular expressionita, mitä se tarkisti odottaa, ja siellä vilisee tällaisia niin kuin päkäsuluissa tai hakasuluissa puolipisteiden välillä olevia alnum punkt space, niin nämä on niin sanottuja merkkiluokkia, ja sitten siellä voi olla niille kerrannaismääreitä, eli tähti on 0:stä n:ään, plussaa 1:stä n:ään, kappaletta tämmöistä merkkiluokkaa, tai sitten piste on jokerimerkki, mikä tahansa merkki siihen kohtaan. Tai sitten on vaihtoehtoisia rakenteita niin kuin pystyviivalla, esimerkiksi A tai B. Tuommoisia merkkejä siellä voi näkyä, mutta sitten kun ne näkyy, niin ne voi olla vähän semmoinen, niin kuin, että mitäs kaikkea tässä on. Esimerkiksi jos tehtäväannossa on esimerkkitulostus, heittojen tulos, kaksospiste, väli, 3 numeroa, väli kruunua ja väli 3 numeroa, väli klaavaa, niin se on määritelty täällä nytten expected outputissa, regexp-moodissa, että siellä pitää olla aluksi tämä heittojen tulosteksti ja sitten jonkun verran yksi tai useampia numeroita, jonka jälkeen tulee sanat kruunua ja sitten taas yksi tai useampia numeroita ja klaavaa sana. Teidän ei tarvi osata tämän kurssin pohjalta tehdä näitä regular expressioneita. Mutta jos haluatte tutustua näihin, niin näistä voi olla jossakin yhteyksissä muuallakin myöhemmin hyötyä. Mutta ainakin tällä tasolla, että ymmärrätte sitten, mitä niin kuin nämä expected outputit tarkistimelta antaa, jos näitä tulee vasta. Joskus ne on vähän tämmöisiä pitempiäkin, ja näiden tulkkaaminen on sitten tosiaan aina vähän haastavaa itselläkin, että mitäs tässä nyt menee, eli siellä on ihan miten monta tahansa, mitä tahansa, joko aakkosta tai numeromerkkiä, välilyöntejä tai välimerkkejä, jonka jälkeen tulee 1 tai 3 numeroa, jonka jälkeen tulee taas minkä tahansa verran, käytännössä mitä tahansa tekstiä tai välimerkkejä tai tyhjiä, jonka jälkeen tulee taas se 3 numeron sarja ja sitten taas mitä tahansa merkkejä. Eli tämäkin mätsäisi nyt tähän samaan kaavaan, mutta vähän monipuolisemmin silleen, että nämä heittojen tulos ja kruunua ja klaavaa kohdat ei tarvitse olla just silleen, vaan siellä voi olla vaikka pieniä kirjaimia isoja sijasta tai tälle. Erilliset tulostuskriptit voi näyttää sitten, no ton näköisiä ne voi olla, ne on vaan ihan siis niinku skriptikielellä kirjoitettuja pikkuohjelmia, jotka ajaa sitä teidän ohjelmakoodia, ottaa sen tulosten tarkistettavaksi ja etsii sieltä joskus regexpillä tai jollakin muilla keinoin sitten sitä, että onko se sen muotoinen tai semmoiset asiat sisältävä tai sisältämätön, mitä halutaan. Ja se tulostus voi olla vähän mitä sattuu, periaatteessa mitä mä oon koodannut sen tarkistin ohjelman kirjoittamaan sitten siihen tulostukseen. Ja
Näiden kanssa, jos näistä ei oikein ymmärrä, että mitä siinä nyt haetaan, niin se on sitten todennäköisesti my bad, että kyselkää, jos tämmöisiä tulee, että hei, mitä tämä tarkoittaa, jos ei aukea muuten. Mutta yleensä mä oon yrittänyt sinne kaikkiin saada ainakin tämä, että kuinka monta testiä on ajettu ja kuinka monta niistä on mennyt läpi, ja tuo ehdotusarvosanaksi siellä pitää olla joka tapauksessa. Jos siellä on jotakin lisää infoa, niin sitten on. Aina ei ole, mutta nykyään oon tainnut kyllä päivittää sinne jokaisen, että se yrittäisi antaa jotakin järkevämpää infoa, mutta aina siinä en onnistu, niin saapi ilmoitella.